Joo, kiitoksia kaikille. Ja varmaan nyt sen verran huomaat, että emme ole terveydenhuollon ATK-päivillä 12-13.5. Olemme tässä lakityöryhmien kick-offissa. Otin pohjaksi vanha esityksen ja nyt huomaa itse vasta, että jäi ensimmäinen kalvo korjaamatta. Tosiaan nimeni on Maritta Korhonen ja toimin kehittämispäällikkönä STM:ssä. Ja olen ollut pitkään näissä kuvioissa mukana ja ollut myöskin mukana valmistelemassa asiakastietolakia silloin aikana, lakia sähköisestä lääkemääräyksestä, mikä oleellisesti liittyy tähän. Ja sitten, en mieti, onko se nyt niin kuin bonus vai miinus, niin olen ollut myöskin vahvasti kentällä sitten toimeenpanemassa ja tulkitsemassa sitten tätä lainsäädäntöä. Ja siltä osin pidän niin kuin erinomaisen hyvinä nyt näitä aikaisempia esityksiä, ja sitten näitä kommenttipuheenvuoroja. Mun mielestä Riston esityksellä tuli mainiosti esille nyt niin kuin ne tarpeet ja hyvin niin kuin innovatiivinen ajattelu siitä, että miten meidän pitäisi terveyden sosiaali- ja terveyden prosesseja muuttaa, vaikka ehkä siinä Risto-esityksessä painottu aika tavalla taas kertaalleen se terveydenhuollon osuus. Et muistutan siitä, että me ollaan tekemässä sosiaali- ja terveydenhuoltoa koskevia isoja muutoksia, ja se pitäisi olla niin kuin kirkkaana meillä koko ajan, että sosiaali- ja terveydenhuolto, niin ne on painopistealueita kumpikin, ja me puhutaan nyt niiden asioiden yhteisestä eteenpäin viemisestä. Ja niissä mainioissa esimerkkeissä, mitä Ristolla oli, niin niissäkin niin ainakin itse ajattelin, että monta kertaa niissä, vaikka se ei näkynytkään niissä kalvoissaan, niin aika monta kertaa taustalla on myöskin se, että siinä ei ole pelkästään terveydenhuoltoon liittyviä ongelmia. Se Viagran puutekin voi johtua sosiaalisista ongelmista, tai Viagran liikakäyttö, sanotaan pikemminkin niin, tuntematta muuten tätä asiaa kovin tarkasti, mutta näin naisena voisin kuvitella, että myöskin sosiaaliset ongelmat on siinä taustalla. Eli se on minusta niin tavallaan se ykköskommentti, mikä mulle tuli siitä Riston puheenvuorosta liikkeelle. Eli muistetaan se, että me ollaan tekemässä nyt tätä kokonaisuudistusta. Ja se olisi niin tämmöisenä toiveena teille kaikille tässä ajattelussa. Ja sitten se, että se oli erittäin visionääristä ajattelua. Ja kolmas oli se, mikä ehkä siinä rivien välissä tuli esille, että kaikki ne muutokset, mitä Risto siinä haki, niin edellytti sitä, että tiedot on käytettävissä aina ja tarvittaessa. Ja taas Pia-Liisa-esitys oli minusta niin kuin loistava jatke tälle Risto-esitykselle, että siinä tuli sitten se kolikon toinen puoli. Että jos me halutaan tehdä tämmöisiä toiminnallisia muutoksia, mitkä nyt kuitenkin mun mielestä meillä on tämän, ainakin näin on ymmärtänyt, hallitusohjelman valmistelussa oleellisia asioita. Digitalisaatio on se, mikä nyt on niin kuin se, mikä pelastaa meidät kaikki ja toivottavasti Euroopan. Niin jos me tätä muutosta halutaan tehdä, niin sitten ihan niin kuin Karri totesi, niin meidän pitää pystyä miettimään tätä meidän lainsäädäntöä sillä tavalla, että niin kuin Pia-Liisa on ihan oikeassa siinä. Meidän täytyy ymmärtää se kehikko, missä me ollaan tekemässä, ja ymmärtää ne rajoitukset, mitkä tulee. Mutta että kiitos Karille siitä hyvästä kommentista. Varmaan niin kuin myöskin ne aloitteet siihen, että mitä muuta lainsäädäntöä pitää kehittää, niin on ihan perusteltua. Että me ollaan niin kuin isoa kokonaisuutta ja isoa muutosta tekemässä. Ja sekä rajoitteet että se tahtotila. Sinänsä oli ihan huvittavaa, että tämän aikaisempien puheenvuorojen aikana mulle tuli kaksi tekstiviestiä, tai itse asiassa kaksi soittoa. Ja mä vastasin sitten niin, että on seminaarissa, en pysty vastaamaan. Niin toinen soittaja lähetti mulle tekstarin, että jos voit soittaa mulle iltapäivällä, että haluaisin kysyä työterveyshuollon tietojen käytöstä ja niiden luovuttamisesta asiakkaan kohtaamisessa. Teki mieli vastata, että olemme juuri tätä asiaa täällä tarkastelemassa. Että niin kun, sitä on vain esimerkkinä siitä, että tämä on niin kun akuutti asia. Ja myöskin se, että kun meillä on lainsäädäntö, niin aika monta kertaa on istunut tilaisuuksia, missä sanotaan, että sosiaali- ja terveydenhuollon lainsäädäntö rajoittaa potilaan asianmukaista hoitoa. Varmaan osittain näin on, mutta kyllä sitä rajoittaa myöskin joskus se, että me tulkitaan niitä asioita ehkä vielä suppeammin kuin mitä lain laatija on alun perin tarkoittanut. Mutta siltä osin varmaan myöskin tarkoituksenmukaista, että me selkeytetään sitä lainsäädäntöä, ettei sitä valtavaa määrää tulkintaohjeita, joita nyt on tässä Pia-Liisa viittaamassa tietojärjestelmä, kansallisen tietojärjestelmäkokonaisuuden rakentamisessa joutunut sekä THL että Kelaa tekemään. Ja konkretisoimaan, että mitä tämä asia tarkoittaa, totta kai niin kuin STM-linjausten mukaisesti, niin me päästäisiin niin kuin enemmän siihen, että se meidän lainsäädäntö olisi mahdollistavaa ja selkeyttävää. Ja aina meidän niin kuin ensimmäinen kysymys olisi se, että rajoittaako lainsäädäntö tätä meidän tekemistä. Mutta niin kuin kehikko joka tapauksessa on huomioitava ja ymmärrettävä, missä me ollaan tätä asiaa tekemässä.
Mä tosiaan niin kun pari asiaa tässä taustaksi nostan ja ymmärsin, että Hannu esitys on vähän samantyyppinen, niin sen takia en mene nyt ihan suoraan tähän työryhmän tehtäviin, vaan puhun tästä sote-uudistuksen valmistelusta. Sitten vähän tästä meidän strategian toimeenpanosta, mihin oleellisesti nyt tämä muutosten valmistelu myöskin liittyy. Ja sitten itse asiassa myöskin siitä, että kun me on tässä strategiassa puhuttu, että näitä ohjaus- ja yhteistyörakenteita pitäisi kehittää, niin lainsäädäntö on erittäin vahva ohjausväline myöskin siihen, että mitä meillä tapahtuu. Ja niin kuin varmaan, tai toivottavasti kaikki tiedätte, ketkä täällä salissa istutte, niin nyt esimerkiksi asiakastietolain muutokset, niin kuin Pia-Liisa useankin kertaan totesi, niiden implementaatio tietojärjestelmiin on se, mikä sitten on nostanut monia tämmöisiä ihan niin kuin teknisiä haasteita esille. Ja tiedän itsekin sen, että niin kauan kuin me pyöritään paperimaailmassa, eikä olla tietojärjestelmissä, niin joitakin asioita voidaan hoitaa niin kuin lainsäädäntöä soveltaen. Sitten kun me mennään tietojärjestelmiin, niin on toteutus eksakti. Ja ainakin takarivin Kelan porukka tietää, että tässä meillä on ollut sitten implementointihaasteita jonkun verran. No nyt tästä sote-uudistuksen valmistelusta, mihin usean kertaan viitattiin, niin työhän siis jatkuu. Tehdään tiiviissä yhteistyössä ja nyt mun käsittääkseni eilen piti tulla jo linjauksia, mutta ei vielä tullut ja nyt sitten toivottavasti tämän viikon aikana tulee. Mutta oleellista nyt sitten myöskin, että meidän lainsäädännön valmistelu kytketään näihin uudistuksiin. Ja sinänsä ne muutokset, mitä me nyt ollaan tässä primäärityöryhmässä, Hannu sanoi jo lainatakseni tekemässä, niin ne on muutoksia, mitkä meidän joka tapauksessa tulee tehdä riippumatta siitä, että missä aikataulussa ja missä muodossa sote-uudistus tulee. Koska se sosiaali- ja terveydenhuollon tietojen yhteiskäyttö on oleellinen asia. Ja sitten vielä se toinen iso asia, mikä siihen liittyy, on ylipäätään se, että tämä sosiaalihuollon tiedonhallinnan eteenpäin vientiä, niin sitä kehitetään. Yhteiskäyttö ja se sosiaalihuollon vahva mukaan tuleminen. Ja tämä liittyy sillä tavalla nyt tähän ohjaustyöhön, että kun meitä aika paljon kritisoitu siitä, että taas viittaa jotakin aikaisempiin keskusteluun, että me valmistellaan ensin lainsäädäntö, sitten ruvetaan implementoimaan ja sitten havaitaan, että ei tämä nyt ihan putkeen mennytkään, niin kuin Pia-Liisa totesi, joskus EU-tasolla, joskus meidän tietojärjestelmän implementoinnissa ja joskus sitten esimerkiksi aikataulujen ongelmallisina tilanteina. Ja sen takia myöskin tätä koko kehittämisprosessia täytyy kehittää sillä tavalla, että se on niin kuin ehkä realistisempaa ja myöskin semmoista, että me siinä lainsäädännön valmistelussa jo pystytään arvioimaan, niin kuin Pia-Liisa totesi, mikä on mahdollista toteuttaa ja mikä on semmoista, mikä on sen kehikon sisällä. Mutta edelleen kuitenkin niin, että se on mahdollistavaa. No sitten se yksi haaste, mikä meillä on varmaan ollut näiden lain sekä asiakastietolain että lain sähköistä lääkemääräyksestä osalta, että kun asiat menee eteenpäin ja havaitaan jotakin ongelmia, niin meidän täytyy sitten lähteä sitä lakia ja lain kirjainta muuttamaan. Eli ollaan tavallaan se lain muutoskierteessä. Ja varmaan se on yksi, mitä joudutaan nyt tässä arvioimaan, että miten me pystytään tekemään sitä lainsäädäntöä niin, että esimerkiksi niitä teknisiä toteutuksia, joihin VTVkin on puuttunut, ei sitten ihan lakiin kovin tarkalle tasolle mennä. No sitten tämä sote-tietojen hyötykäyttöön strategia, mitä se on pari otteeseen viitattu, niin tässä meidän strategiassahan on voimakkaasti nostettu niitä samoja asioita, mitä Pia-Liisa esityksessään toi, eli kansalaisen voimaannuttamista ja sitä, että ammattilaisella on kaikki mahdollinen tieto käytössä. Ja vähän niin kuin tulkitsin Pia-Liisa esityksessä, että osittain se, että kansalaisella on se itsemääräämisoikeus ja ammattilaisella on kaikki mahdollinen tieto aina käytettävissä, niin niissä on tiettyä ehkä niin kuin ristiriitaa näiden välillä. Mikä nyt käytännössä on konkretisoitunut tätä asiakastietolakia tietojärjestelmiin vietäessä sillä tavalla, että esimerkiksi tätä kansalaisen kielto-oikeutta on erittäin vahvasti kritisoitu joissakin jollakin aikataululla, joissakin toteutuksissa. Mutta taas sitten lähtökohta on ollut meille ja edelleenkin ainakin meillä tietosuojapuritaaneilla Pia-Liisalla ja minulla, että kansalaisella on oikeus päättää tietyissä tilanteissa omien tietojensa luovuttamisesta. Mutta niin kuin tässä varmaan tullut esille, me tasapainotellaan ja haetaan sitä järkevää ratkaisua, miten me voidaan tehostaa toimintaa, miten voidaan viedä digitalisaatiota eteenpäin, miten vahvistetaan sitä tietojen käyttämistä palveluprosesseissa, mutta miten samalla varmistetaan se, että potilaan tiedollinen itsemääräämisoikeus säilyy. Ja tämä on nyt niin kuin se haaste, minkä kanssa varmaan monta kertaa tässä meidän työryhmässä sitten istutaan ja pohditaan. Toisaalta niin kuin itse toivon, Pia-Liisa viittasi myöskin tähän lapsen kypsyyteen ja siihen lapsen vastaavaan tiedolliseen itsemääräämisoikeuteen, että varmaan siinäkin on syytä nyt sitten arvioida sitä, että mikä on niin kuin realistista ja mahdollista toteuttaa, jos me halutaan myöskin niin kuin toiminnan tehostumista ja miettiä sitten jotakin ehkä uusiakin arviointia, että miten se voidaan tehdä.
Tässä on tästä meidän ohjaus- ja yhteistyökodin tavoitteista. En muuten niin kuin puutu tähän malliin, mutta tuossa on tuo viimeinen kohta, jossa nyt on esimerkiksi todettu tästä kokonaisarkkitehtuurin roolista. Ja nyt aika vahvasti on nostettu STM:n sisällä esille sitä, että kun me lainsäädäntöä valmistellaan, niin myöskin tässä lainsäädännön valmistelussa tulee ottaa huomioon se, että miten se kokonaisuus liittyy tähän kokonaisarkkitehtuuriin, ja erityisesti silloin, kun sitten lainsäädännössä tapahtuu, mihin Pia-Liisakin viittasi, tätä tietojärjestelmän muutoksia, niin ne pystyttäisiin arvioimaan tehokkaammin kuin mitä ehkä tähän mennessä on tapahtunut. No sitten toinen, minkä takia nyt toivon aktiviteettia ja minkä takia myöskin täällä Innokylässä on tätä materiaalia tarkoitus jakaa, on se, että niin kuin Hannu taas sanoi kertaalleen, pyritään siihen avoimeen valmisteluun ja siihen, että kommentteja pystytään muiltakin kuin työryhmän jäseniltä ottamaan tämän valmistelutyön aikana. Totta kai mennään niin kuin normaalin lausuntomenettelyn mukaan, mutta nyt nimenomaan tällä lainsäädännön valmistelulla, mitä ollaan tekemässä, niin tavoitteena olisi myöskin arvioida sitä, että mitkä sitten on ne realistiset järkevät aikataulut. Pia-Liisa nosti esille myöskin nämä asetukset, joita me on annettu täydentämään nyt sitten esimerkiksi asiakastietolakia. Ja yksi tehtävä on myöskin sitten arvioida, että mitkä on niitä asetuksella annettavia jatkossa ja mitkä on, niin kuin Pia-Liisa totesi, niitä, mitkä me nostetaan tänne lakiin. Mutta erityisesti se on ollut haasteena nämä aikataulut ja sitten niihin liittyvät erityisesti määrittelyt ja valmistumiset. Ja nyt tässä varmaan tarvitaan vielä sitä uuden tyyppistä ajattelua, että me voitaisiin myöskin niin kuin tehdä semmoinen laki, joka on realistinen, joka on toteuttamiskelpoinen, erityisesti näiden tietojärjestelmän muutosten osalta. Ja tietysti yksi haaste, minkä itse näen tässä myöskin se, että kun tässä samaaikaisesti tehdään tätä sote-uudistusta, niin miten me saadaan nyt sitten niin kuin tavallaan se muutos kiinni sillä tavalla, että tämä lainsäädännön valmistelu, siis nyt puhun asiakastietolaista ja mahdollisesti sen heijastuksena lakiin sähköisestä lääkemääräksestä tulevista muutoksista ja sitten järjestämislaki ja siihen liittyvä lainsäädäntö kytketään yhteen. Mutta tämä on sitten STM:n sisäistä koordinaatiota. No sitten menen tähän työryhmän tehtävään ja tämä on suoraan nyt siitä asettamiskirjeestä, joka toivottavasti teille kaikille on tullut. Eli nostin siitä vaan nyt ne pääkohdat. Hallituksen esityksellä on siis tarko, joka tämän työryhmän lopputuloksena syntyy, on siis kansallisen sähköisen asiakirja-arkiston perustaminen ja suluissa on tuo kansa. Tästähän ne ensimmäiset muutokset on tehty jo silloin viime, Pia-Liisa muista ehkä tarkan päivämääränkin, joulukuussa. Niin, ne tuli voimaan. Joo, mutta että joulukuussa se vietiin sitten hallituksen esityksenä eteenpäin. Eli ensimmäiset on tehty, jossa siis annettiin Kelalle mandaatti lähteä toteuttamaan tätä palvelua ja muita siihen liittyviä asioita. Ja nyt sitten tässä viedään niin kuin konkreettisesti eteenpäin vielä sitä käytännön toimintaa. Ja sitten se, mitä pidän niin kuin todella isona ja tärkeänä asiana, joka liittyy sekä tähän Pia-Liisa-esitykseen, erityisesti siihen Risto-esitykseen ja sitten niin kuin tähän meidän toivottavasti vauhikkaasti liikkeelle lähtevän sote-uudistuksen, että miten me niin kuin mahdollistetaan näiden sosiaali- ja terveydenhuollon asiakastietojen yhteinen hyödyntäminen. Mä yritän katsoa, että no, täällä on ainakin muutamia ihmisiä paikalla, jotka on aika tietoisia siitä, että me ollaan nyt siinä rajapinnassa, missä sosiaali- ja terveydenhuollon rajapinta on niin kuin, no en sano veteen piirretty viiva, mutta että siinä on aika paljon päällekkäistä tai rinnakkaista toimintaa. Kyllähän tämä tällä hetkellä aiheuttaa todella paljon käytännön toiminnassa haasteita. Ja tässä ehkä on niin kuin syytä myöskin pohtia sitä, että mikä, niin kuin Pia-Liisa nostitkin esille sen, että mikä on niin kuin kansalaisen oikeus hyvään palveluun. Ja ainakin itse näkisin, että se on se ensisijainen kriteeri, mitä tässä pitäisi noudattaa. Meillä on kokemuksia myöskin siitä, että miten meidän kansalaiset näkee tämän sosiaali- ja terveydenhuollon tietojen yhteiskäytön. Ja täällä on monta käytännössä hyvin paljon asiaa paremmin minua tuntevia henkilöitä. Mutta kyllähän meidän kansa jotenkin niin kuin lähtökohtaisesti olettaa, että no ilman muuthan ne tiedot pitäisi olla yhteisesti hyödynnettävissä. Ja se luottamus terveydenhuoltoon ja sosiaalihuoltoon on kyllä Suomessa edelleenkin niin hyvä, että sitä meidän pitäisi myöskin tällä lainsäädännöllä, sitä kumpaakin puolta, tiedot on hyödynnettävissä, mutta yksityisyyden suoja säilyy, niin vahvistaa vielä edelleen. No sitten taustalla vielä ja tämmöisenä toiminnallisena tavoitteena on tietysti ne, että meillä on kantapalvelut tällä hetkellä erittäin vahvassa käytössä. Niiden käyttö laajenee koko ajan
Ja esimerkiksi 2017 alussa sähköinen lääkemääräys tulee pakolliseksi. Käyttöaste nyt alkaa jo erinomaisessa vaiheessa. Ja tietysti yksi, mitä tämän työn aikana on varmaan syytä pohtia, myöskin se, että niin kuin Pia-Liisakin sanoi, miten me voidaan tätä lainsäädäntöä yhtenäistää, että meillä ei ole sitten enää niin kuin konkreettinen esimerkki, erillinen laki näistä sähköisistä potilasasiakirjoista ja sitten toinen laki, joka säätää sähköisestä lääkemääräyksestä. Mutta nämä on niitä jatkotoimenpiteitä, mitä meidän joka tapauksessa tulee käydä läpi ja arvioida se, että miten me voidaan sitten myöskin tätä lakien määrää vähentää ja saada tätä kokonaisuutta järkevämmäksi. Toiminnallisena tavoitteena tähän liittyy myöskin se, että miten me voidaan esimerkiksi sitä isoa konkreettista ongelmaa, että meillä nyt on nähdään suostumusten hallintaan ja kieltojen käsittelyyn hieman erilaisia käytäntöjä riippuen siitä, että mitä lakia sovelletaan. Että saataisiin yhtenäistettyä tämä kokonaisuutta ja kansalainen voisi sitten antaa sen suostumuksensa tietäen, mihinkään antaa suostumuksensa, eikä niitä tarvitsisi antaa useita erilaisia, joka varmasti sitä ymmärtämistä siitä, mihin on suostunut huomattavasti hankaloittaa. No, Pia-Liisa nostikin esille tämän, että tietyt asiat meidän on niin kuin nostettava lainsäädännön tasolle, jotka tällä hetkellä on ollut asetuksessa. Ja tosiaan tämä jatkosuunnitelma lainsäädännön yhtenäistämisestä, ja siihen minusta liittyy hyvin myöskin se Karin kommentti siitä, että myöskin ne esitykset niihin lakeihin, jotka nyt ei ole sitten pelkästään STM:n mandaatilla yhtenäistettävissä, vaan mitkä edellyttää sitten laajempaa remonttia. No sitten, ennen kuin mennään tähän, niin mä nyt lyhyesti näytän tämän asettamispäätöksen. Nostin siis tästä vain nämä muutamat pääkohdat tuohon esille. Ja toimikausi on siis tuonne ensi vuoden toukokuun loppuun. Tässä on tätä taustaa vähän laajemmin, ja niin kuin näette, niin ja varmaan te, jotka olette saaneet tämän päätöksen tästä työryhmästä, niin näette, että tässä erityisesti korostuu nyt sitten nämä kantapalvelun käyttöön liittyvät problematiikat. Ja tässä on siis vielä tämä tavoite kertaalleen. Valmistellinen säädösmuutokset, jotka mahdollistavat tämän sosiaaliasiakastietojen kansallisen arkistoinnin, tietojen luovutuksen, kansalaisen katselun ja hallinnan omiin tietoihinsa. Ja sitten tämän sosiaali- ja terveydenhuollon yhteiskäytön. Ja tähän liittyen sitten vielä nämä luovuttamiskäytännöt ja jatkosuunnitelma. No nyt tässä sitten viime viikolla, jotka teistä oli ATK-päivillä, niin, tai muuten ehkä tiedotteista olette lukenut, että kantapalveluiden osaltahan nyt on tehty tämmöinen linjaus, että osaksi kantapalveluita toteutetaan jatkossa myöskin tämmöinen potilaan omien tietojen hallinta-alusta. Eli ne appsit, mihin Risto viittasi tuossa omassa esityksessään, niin ne tiedot, jotka tämmöisten sähköisten palveluiden kautta tuotetaan, niin ne talletetaan tänne keskitettyyn kansalliseen tietovarantoon, joka on siis osa kantapalveluita. Ja nyt tietysti kysymys on myöskin siitä, että kun näitä potilaan itsensä tuottamia tietoja jatkossa talletetaan osaksi tätä kantapalveluita, niin varmaan me tässä työryhmän työn aikana keskustellaan myöskin siitä, että miten näiden tietojen hyödyntäminen sitten siellä terveydenhuollossa ja sosiaalihuollossa tapahtuu, ja mikä on sitten niihin liittyen tämä kansalaisen tiedollinen itsemääräämisoikeus. Eli tässä on nämä tavoitteet ja tehtävät totta kai niin kuin laatia se luonnos hallituksen esitykseksi ja sitten arvioida tämä jatkotoimenpiteet. Ja sitten mä toivoisin sillä tavalla, että kun täällä on aika iso osa tätä porukkaa mukana, osa kerkesi jo poistua varmaan muihin työtehtäviin, niin jo sen verran, että työryhmän jäsenet tunti sitten myöskin tämän toisen työryhmän jäsenet, niin voisiko tässä Hannu käyttää tämmöisen tilaisuuden, että esittäydyttäisiin myöskin työryhmien välillä. Eli mä oon siis Maritta Korhonen, toimin puheenjohtajana, ja sitten jos mä ensimmäisenä esittelen tai esittäydyt, Marja Penttilä on tämän meidän työryhmän sihteeri ja käytännössä siis kirjoittaa tätä lainsäädäntöä. Ja sitten muut STM-asiantuntijat on Pia-Liisa, joka äsken jo esittäytyikin, sitten Jari Porrasmaa, joka on tässä ollut aktiivinen kyselijä, kaikki varmaan tuntee, sitten Lotta Hämeen-Anttila, ei taida olla paikalla. Mika Mänttäri on tuolla paikalla. Pälvi Kaukonen. Ja sitten Lasse oli tuolla takarivissä. Eli tässä on ikään kuin tämä järjestävän seuran osallistujat. Ja sitten varsinaiset jäsenet, niin Tommi Oikarinen,
Juha Mykkänen THL:stä. Maarit, tulitkin paikalle juuri sopivasti. Antero Lehmuskoski. Marina Lindgren. Henna Koli. Kauko Hartikainen. Siellä joo. Ja sitten Karri Vainio on tässä varajäsenenä paikalla aktiivisesti. Heli Sahala. En ainakaan ole huomaavina. Jukka Lindberg. Varajäsenenä Merja Korhonen. Risto varmaan toi niin aktiivisesti Hämeenlinnan roolia esille, että tuli sitä kautta. Leena Mäkifossi. Ja sitten Helena Eronen. Joo. Tämä on minusta niin kuin hyvä, että tässä meidän ryhmässä on mun mielestä erittäin hyvä sillä tämmöinen käytännön tuntemus ja myöskin tuntemus siitä, että mitkä ne meidän käytännön haasteet nyt tällä kertaa on ollut. Eli tässä siis tämmöinen työryhmän esittely. Ja sitten mä ihan lyhyesti palaan siihen esitykseeni. Eli sen takia teille nyt on jaettu niitä vihreitä ja punaisia tarralappuja. Tämä oli tämmöinen aktivointiosuus, mistä Hannun kanssa sovimme etukäteen. Kaksi kysymystä vastattavaksi. Ei tarvitse kirjoittaa runoa, sen takia teillä on niin pieni tarralappu. Muutamalla ranskalaisella viivalla. Mikä on tällä hetkellä mielestänne suurimmat käytännön haasteet ja ongelmat sosiaali- ja terveystietojen käytössä ja luovutuksessa? Punaiselle, please, tämä. Mikä on semmoinen yksi tai kaksi ranskalaista viivaa? Mikä on suurin käytännön, korostan käytännön haaste? Ja sitten toinen kysymys. Jos tämä työryhmä saa yhden ainoan muutoksen aikaiseksi nyt tässä valmistelutyössään, niin mikä on se tärkein muutos, joka tämän työryhmän pitää saada aikaiseksi? Ja tässä tietysti niin kuin toivon, että muistatte ne erinomaiset alustuspuheenvuorot, mitkä oli ennen tätä mun osuutta, missä nostettiin sekä sitä Pia-Liisa-esityksellä sitä niin reunaehtoa, kehikkoa, missä me työskennellään, Risto-esityksellä sitä isoa tavoitetta, mikä meillä on ja mikä myöskin toivottavasti nyt lähtee toteutumaan. Ja tämä siis sille vihreälle, joo, kiitos. Punaiselle tämä, mikä on se haaste ja mikä on se hieno juttu, jos ei mitään muuta, niin mikä meidän pitää saada tässä työryhmän työssä aikaiseksi. Ja oikea vastaus ei ole hallituksen esitys, vaan joku ihan sisällöllinen hieno muutos. No niin, hyvä. Kiitoksia omasta puolestani, sitten annan puheenvuoro Hannulle. Joo, kiitoksia. Meillä on vielä ehkä sen verran aikaa, että jos yksi kysymys on, niin sillä olisi tila. Joo, ole hyvä. Ota mä tuon mikin sulle, niin tuolta meillä on etäyhteyksien päässä myöskin ihmisiä, niin nekin seuraa. Ole hyvä. Joo, Kimmo Hahkola Sitrasta, hei. Niin olen miettinyt vain sitä, että nyt kun me lähestytään tätä niin kuin tästä näkökulmasta, että miten lainsäädäntö antaa niin kuin näitä mahdollisuuksia. Sitten taas toinen näkökulma on niin kuin se, että mitä ihmiset ja kansalaiset haluaa niin kuin itselleen. Ja nyt jos ajatellaan niin kuin K-ryhmä ja S-ryhmä, niin ihmiset saa pikkupoonuksen, kun näyttää sitä korttia joka paikassa, joka mahdollistaa sitten oikeasti sen, niin kuin sen asiakashallinnan ja sen asiakkaan näkökulmasta niin kuin parhaan palvelun, että palvelut on just silloin siellä, kun tarvitaan. Niin mihin kaikkeen tämä suostumus, mitä se mahdollistaa oikeasti, että jos me lähdetään sille puolelle, että täällä kuntasektorilla näissä palveluissa on myöskin joku vihreä tai punainen tai sininen kortti, ja sitä kautta niin kuin joku ihminen saa insentiivin siitä, että näyttää sitä ja samalla pystytään se asiakkaan profiili ja ryhmän profiili rakentaa siten, että palvelut kohtaa sitten niin kuin sen. Niin mihin kaikkeen tämä suostumus antaa mahdollisuuden, jos lähdetään niin kuin sitä kautta katsoa tätä asiaa? Nyt tässä ainakin, nyt kuuluu jo, nyt palaa vihreä valo. Tämä on erinomainen kysymys ja juuri se kysymys, mitä me varmaan vatkataan sitten seuraava vajaa vuosi tässä valmistelussa. Ja se, että me jotenkin voitaisiin niin kuin lähteä palkitsemaan ihmisiä siitä, että jos he antaa suostumuksen tietojen yhteiskäyttöön, niin sanon rehellisesti, että ainakin tässä vaiheessa vierastan sitä ajatusta.
että kyllä sen pitää niin kuin lähteä siitä, että kansalainen näkee, että hän hyötyy siitä, että ne tiedot on käytettävissä. Mutta tämä liittyy siihen tiedolliseen itsemääräämisoikeuteen. Käytännössä meillä on se kokemus nyt näiden kantapalveluiden käyttöönoton yhteydessä. Henna ja Marina ehkä paremman tietää, mikä se prosenttiluku on. Mutta meillä on 2-3% kantapalveluun liittyneiden organisaatioiden asiakkaista, jotka tekee näitä kieltoja. Eli on sitä mieltä, että niitä tietoja ei saa näyttää. Ja se loppu 97-98% on niitä, mitkä on sitä mieltä, että asia ihan ok. Mutta että niin kuin Pia-Liisa totesi, meillä on se kehikko, jonka ympärillä tai jonka sisällä meidän täytyy toimia. Ja tässä nyt on nimenomaan oleellista se, että mikä on se suostumus ja informoitu suostumus taitaa olla se oikea termi. Että ihminen myöskin ymmärtää, mihin niitä tietoja käytetään, millä perusteella niitä käytetään. Ja totta kai tähän liittyy myöskin sitten se kansalaisen valvontaoikeus. Mutta se on kysymys on se, mihin sanon, se on se meidän työryhmän työn varsinainen haaste. Ja siihen liittyy myöskin se, että miten me pystytään nämä tekemään niin, että kansalaiset ymmärtää, että toiminta tehostuu ja se on myöskin tämän lainsäädäntökehikon sisällä. Mutta että se, että me lähdettäisiin niin kuin palkitsemaan kansalaisia siitä, että jos annat tiedot käyttöön, niin jos oli kysymyksen ydin, niin siis tällä hetkellä, joo, no siis anteeksi, mä ymmärsin kysymyksen osin puutteellisesti. Siis tällä hetkellä meillä on tässä asiakastietolaissa ja laissa sähköistä lääkemääräyksessä suostumuskäsittely, joka mahdollistaa niiden tietojen luovuttamisen terveydenhuollon sisällä. Ja nyt sitten ne isot muutokset, mitkä on tulossa, niin ne mahdollistaa sen, että sitä pystytään sitä tietoa luovuttamaan sosiaali- ja terveydenhuollon välillä. Ja tietysti vielä sosiaalihuollon sisällä. Aina kun mä näen Maaretin, niin mä muistan, myöskin sosiaalihuollon sisällä, koska sekään ei ole niin kuin aina semmoista, että sosiaalihuolto olisi yksi kokonaisuus. Että nämä kaikki, sosiaalihuollon sisällä, terveydenhuollon sisällä ja sosiaali- ja terveydenhuollon välillä. Ja tietysti liittyy myöskin sitten siihen rakenneuudistukseen. No niin, kiitoksia. Sitten kiiruhdamme eteenpäin. Kiitos Marita ja